Joo niin, katsotaan. Mennään tonne Tuossa on isänä ja emännän makkari. Maalattuna, katot, seinät. Parkithan lähtee vielä pois jossain vaiheessa. Tää on niinku ready tää. Sitten mennään tähän niinku olkkariin. Täällä on mun romuja. Tossa on toi iso seinä. Tässä vetää valkoiseksi. Varmaan 2 kertaa pitää ainakin maalata. Ja kattoo mä en oo vielä maalannut käytävän seiniä. En oo vielä maalannut eikä kattoo. Tässä on toinen makkari. Tää on se, missä Joni repi ne tapetit. Tää on vähän kysymysmerkki tää, mitä tuolla pitäisi tehdä. Tälle mä en oo tehnyt vielä yhtään mitään. Tossa on keittiö. Simmalataan vaan toi katto. Ei mä tee muuta sillä. Mennään käytävää pitkin. Tässä on joku poikien huone vissiin. Noin. Katto maalattu, seinät maalattu. Tääkin on niinku valmis, se on vaan... Patterit on vaan Nikoa vailla sitten. Pikkunen pesu ja sitten maalia vaan pintaa, se on sillä selvä. Joo, tässä on tää, mikä oli vähän paskamainen tää tapetti, kun vedin maali päälle, rupee kupruilee. Täytyy katsoa, se pitää varmaan avata tai jotain. Sitten tosta mennään. Tossa on toi yksi vessa. Tää menee ihan remppaa tää. Tää on ihan läävä saata. Sitten mennään vähän eteenpäin. Tosta mennään ulkoon rappukäytävään ja täällä on tämmönen skidivessa täällä näin. Tämmönen vaan. Mutta on se isompi kuin meillä. Täällä on vissiin itse prinsessan koppi täällä. Tää nyt justiin maalasin viimetteeksi tän ja katot ja ne on maalattu. Ja tossa oli vihreä ja se me ruvetaan toiseen kertaan. Ja Nikolle tossa taas prokkista vähän. Joo. Tämmönen tää, mutta kyllä tää tästä pikkuhiljaa alkaa, mutta on tässä vielä tätä hommaa on vielä. Kittauksia vielä, pitää varmaan vähän hioskella ja joo tosiaan tää kokonaan katto on maalaamatta ja toi katto on maalaamatta. Kyllä siinä on sitä ja sitten on käytävän seinät on maalaamatta. Ei mitään, mä rupean pistää kamoja kanssa ja tuun janottaa niin vitusti. Nää kohta, moi!